No niin, ja nyt meikä sai daily checkin. Mä sain 200 kolikkoa tähän tekemättä absolutely nothing, mate. Aikuiset pelitubettajat pelaa tällaista niin sanottua tehdään oikean elämän töitä pelissä. Builder Brother Pizza. Eli me lähdetään tekemään pizzaa tässä videossa. Tervetuloa tähän uuteen jaksoon. Tänään on 2.2.2021 näköjään, jees. Äkästi ihmetelkö, jos tää niinku, video tulee joskus myöhemmin, mutta kumminkin tervetuloa tähän uuteen videoon. Röponen, tervetuloa tähän videoon. Mitä kuuluu, Röponen? Ihan ok. Ihan ok? Kuis se nyt ihan ok vaan on? Eikö se ole super ok? Elämme synkkiä aikoja. Pimeys on joka puolella. Ei herra jumala, me saatiin ihan sairasti massia. Kato, joku seuraa taas seuraamaan. Kato, jais. Mä en kestä, meillä on seuraajia täällä, kato. Nää kato seuraamaan tässä peissä ja sun muuta. Mä pääsen ikinä eroon kenestäkään. Mä lähden nyt Roponen töihin. Mä otan sut tänne. Mä laitan sulle linkin, että sä pääset tänne näin. Nyt joku haluu pizzan. Nyt venataan vaan, että noin haluu pizzan tai juoman. Toi tyttö nyt ei osaa päättää. Kuita nyt päättää, herra jumala, nyt tai sä lennä tulos tästä paikasta. Haluutsä nähdä jotain? Kato, panda, kyllä. Mulla on panda kädessä, mä osaan käyttää sitä. Jos sä et nyt oikeesti niinku käy tilaa pizzaa tai jotain hyvää, niin mä oikeesti sanon sulle, että panda oikeesti niinku pistää sulle mun pizzan tuot tulemaan. No niin, lähdetään tekemään pizza pandan kanssa. No niin, Bobo. Lähdetään vetää noin. Pitsu servu, että mä en pääse sinne. Se pääsi sinne. No niin, no mä lähden pois tästä. No niin, Bobo. Me ollaan nyt täällä backstageillä, missä tää taika tapahtuu. Eli täällä me tehdään upeita pizzoja. Roponen pääsi justiin nyt tulee tänne matsiin. Joten me lähdetään tekemään oikeata töitä. Mä otin mun pandan mukaan, joten eiköhän Roponen saada töihin. Roponen, tuppa nyt tänne hei takaa huoneeseen tekemään pizzoja niin sanotusti. Täällä on ihan liikaa pepperoni-pizzoja. Me lähdetään nyt ottamaan ensimmäiseksi meidän taikina. Pistetään se tohon noin. Sitten sen jälkeen me tarvitaan tietenkin se ketsuppi. Sitten me laitetaan vähän. Nyt sä joudut töihin sieltä, älä valita tai mä annan sulle potkut. Sä et oo niinku ansainnut sun päiväpalaakkaan. Mä pistän nyt pizzan tonne palaamaan, laitetaan toi ovi kiinni noin. Mä oon pizzan pakkaaja. Sä oot pizzan pakkaaja, okei. Mä meinsin sanoa jotain ihan vahingossa tai muuta. Nyt me saatiin se pizza. Mä pistin nyt pizzan tulee sinne, niin mä tuun nyt sinne sun luo, mä menen kattoo, tekeekö tää Roponen töitä vai pitäisikö antaa Roposelle potkut? Tekeekö se Roponen täällä töitä kunnolla? Me ollaan tän pandan kanssa nyt täällä vähän niin sanotusti vahtina, mä katsotaan tekeekö Roponen töitänsä. Näyttäis nyt siltä, että Roponen tekee työnsä oikein hyvin. Mä tuun tähän vähän kengillä vähän muussamaan sitä ruokaa kunnolla oikein valmiiksi, että sitten tulee oikein makasaa. Hei, pitäisikö meidän ottaa iso rekka ja lähdetäänkö viemään noita posteja tai noita pizzoja niin sanotusti? Mä otin noin kaikki pizzat tästä näin. Meillä on oikeasti iso pizzalähetys, siis niinku vuoden suurin pizzalähetys. Ja näköjään meillä on jättikokoisia jäätelöitä. Joo, täällä on talvi. Mitä sä sanoit siis? Lahjoja. Mä en ottanut niitä, mutta mä lähdin nyt Roponen heittämään pizzat oikeisiin osoitteisiin. Katsotaan nyt, missä tää pesta on. Sieltä tuli joku ihminen vastaan. Ei kuollut valitettavasti meidän pizzan herkkujen määrää, koska meillä on aivan älyttömästi pizza. Ja oi, että kun se herkututtaa meitä. Mä pystyn moikkaamaan ihmisiä tässä pelissä. Koitetaan nyt katsoa, mikä olisi se oikein paikka, missä mä voisin heittää ton pizzan. Teekö sä jotain pizzoja täällä jossain? Mä oon siis tällä hetkellä pizzakuljettajana. Mä koitan nyt etsiä, mihin mä nyt ton pizzan tungen, koska mulla nyt on vähän semmonen pieni ressi päällä, koska tää on mun toinen työpäivä niin sanotusti, ja mulla on aivan älyttömän pieni palkka. Siitä mä haluan oikeesti valittaa mun pomolle. Pomo on tosi pihi, anna mulle yhtä hyvää palkkaa. Mä menen nyt tähän ensimmäiseen postiin, kun meidän asiakkaan luo. Hei, se tykkäs meidän pizzasta. Mä et se on kuukauden työntekijä, hei. Mitä ihmettä? Mitä se voi olla mahdollista? Siis mä oon ollut pitempään töissä kuin sinä. Senkin tonttu. Sä vaan saat ylennykset ja tällaiset, niin mä en saa mitään. Hei, kuinka pizzaa tää yksi tilas? Herra jumala, tää meidän yksi seuraaja tilas 10 pizzaa.
No pistetään sille nyt pizzaa tulee. Siinä on, ole hyvä. Oo, ai se tarvii vielä. Aa, okei, no niin, ota siitä vielä. Oi, me saatiin 50. Robinema sai 50 dollaria. Hullu setti. Mitä voi olla mahdollista? Ja pitäisikö sun tulla oikeaks pomoksi ja antaa mulle vaan ylennyksiä? Oisko 200 IQ? Nää, emme pääse siellä. Meillä on jo yksi pomo. Eikä, älä nyt sano. Missä meillä on A3? Siinä meillä on A3. Pistetään sillekin, vaan pizzaa tulee. Pitäisikö sä tulla tekemään sitä pizzaa? Siis mulla on tällä hetkellä niinku miljoona pizzaa. Oi, toi meidän seura oli aivan nälissään. Noniin, mä pistän tuonne pandan mun käteen. Me lähdetään yhdessä matkaan. Koska mitä me tehdään ilman pandaa? Ei mitään. Missä Bobo Scoopy? Missä Bobo? Mä oon silleen, come on, bro, it's right there! Scoopy, täällä on hirveen kanssa tilauksia, niin pizzaa. Okei. Mä oon nyt pizzakuski. Mä teen nyt sitä huonompaa. Ei, hetkone, oh my. Siis tää tyyppi tilas 4 pizzaa. Hei, 4 pizzaa kun sä tilasit. Siis joo, joku meidän seuraajista tilas 4 pizzaa. Oho. 4 pizzaa. Noniin, ja viimeinen. Noniin. Ota nyt se pizzaa! Koppitut tekee pizzaa. Noniin, me tehtiin se. Mä hämmennyn, jos toi vähän niinku lojas niin sanotusti. Ei, Scoopy vaan manageri. Ootko sä manageri? Älä sano, et susta tuli manageri. Come on, bro. Mä oon nyt tulossa sinne. Hei, katso, siellä on joku Scoopy-gängiläinen. Kova. Noniin. Me saatiin kunnolla seuraa tähän peliin. Nyt mä oon vähän niin sanotusti jumissa. Mä oon nyt jäänyt lumeen. Mä menen täällä niinku periaatteessa pelkästään lumen keskellä. Nyt koetaan keksi keino, et mei... Noniin, tippuin sit veteen. Musta tuli kala. Noniin. Tää on ihan hirveen rankkaa. Tää on tyhmää työtä. Mä enää ikinä tee töitä täällä. Mä en mene enää ikinä oikeesti töihin. Tuppas tänne, se on kuule nytte. Manageri täällä. Joo, mä koitan tulla sinne mun pandani kanssa. Nyt koetaan selvittää, että mistä tää ongelma johtuu. Mikä toi iso viiva tossa on? Hetkonen. Se on varmaan joku merkki. Mut hei, kato, siellä on joku tonttu liikkuu. Joku sheriff, joku, mikä toi on, mikä ton nimi on, mä kerkeis lukee, kun mä heilu liikaa. Älkää seuratko, mä yritän nyt juosta pakoon teitä. Ui, mitä vitsiä, hetkonen! Hei, kato tätä, kato, mä pöllin auto. Ei, mä en pöllinyt sitä, kiva. Mä nyt koitan mennä äkkiä tonne toimistolle, näyttää sulle, että mä teen oikeesti töitä. Mä oon ansainnut mun tuplapalka. Näyttää, että teet töitä. Mä oon ansainnut tuplapalka. Hei, nyt loppu sellainen niinku... Töihin siitä. Noniin, mä tulin nyt tänne sisälle. Mä nyt haluan heittää nää pois, mutta mä en oikein pysty. Hei, kato. Ui, haa. Mä sain tän. Mitä ihmettä, sä oot kuukauden tekijä. Hei, mitä? Mitä ihmettä, Ropanen? Mitä täällä tapahtuu? Täällä oli 3 suomalaista, että mä vaan huusin ne töihin. Siis kaikki vastas ok. Oh my god. Muistakaa, hei, tässä kohtaa pistää likeä. Ihan oikeasti, jos te haluatte lisää, niin jätä likeä. Se on täysin ilmaista. Ja tilaa mun kanava, sekin on myös ilmaista. Kun sä tilaat, niin kun siinä on ilmoituskello, klikkaakaan sitä. Laita kaikki ilmoitukset. Niin sä et missaa. Mikä räjähtää? Hei, mä nyt haluun pistää sulle reijän päähän. Hei, pistä pois se banaani. Ei ku, mikä toi on? Ai, ei se ollutkaan banaani. Miten nää tontut on näin pieniä? Siis nää... Miks mä oon niinku joku 2 metriä? Ei kun noki... Tää on hyvä. Mä oon pomo ja samalla mä oon niinku kuukauden työntekijä. Ei oo todella. Sä oot vaan ylentänyt itses. Hei, mä tuun tän mun pandani kanssa, niin mä saan varmaan näin... Oho, mitä? Paljon tässä maksaa oikeeta rahaa joku lahjapaketti, Ropanen? Pitäisikö mun avata näitä? Mitäs se täällä? Hei, Roponen, mulla on mun panda. Ja mä oon ansainnut oikeesti ylennyksen. Voisit sä antaa mulle ylennyksen? Ylennyksen vai? Tää on siis, mä oon ollut kiltti, mä oon tuonut sulle rahkaa, mä oon tilannut sun kanavan, mä oon sun hyvä kaveri. Mä oon tunnettu 4 vuotta, ja about joku 1,5 kuukautta. Eikö se ole ihan hyvä niin, ylennyksen? Mitä mun pitäisi tehdä sulle? Antaa vaan joku bonus. No mä kelasin, että tämmönen niinku kaverisuhde bonus. Haluut sä olla niinku kuukauden työntekijäkin vielä tähän kaupan päälle? Vai no jos se nyt, jos on mahdollista, niin jos siitä saa lisää palkkaa, niin en mä nyt menis valittaa.
No ei siitä välttämättä kuule saa lisää palkkaa, että jos oot... Ai mitä ihmettä, paljon mä sain! Paycheck 76, siis vitsi mä tiedän tällä enemmän kuin YouTubella, herranjumala, pitäisikö meidän vaan oikeesti niinku mennä pizzeria tyypeeksi? Meidän pitäis vaan niinku myydä pizzaa ja tota noin, pistää vaan tonttuun tekemään töitä. Tuppa no. Tähän skouppi. Okay, joo, joo. Koska nyt on silleen, että sä menet töihin takas. Hei! Sä et puhu mulle noin. Mitä ihmet? Siis Roponen pisti mut takas tein. Vitsi mä näytän sille Roposelle. Se on semmonen tonttu. Oh, mulla on niin paljon nyt näitä juotavia tässä näin, että herran jumala. Noniin, nyt mulla on oikee söpöpaita. Kato Roponen, mulla on tällainen söpö kissapaita. Minä rakastan kissapitsoja. Kuulostaa tosi erikoiselta, mut mä lähden nyt yövuoroon. Mä lähden nyt ottaa tällaisen tehtävään, kun heitän kaikki pizzat menee. No niin, nyt mennään ensimmäiseen mestaan. Käydään tsekkaa, ottaaks nää mut tosissaan. Meidän pitää laittaa C1. Mitä sä istut mun naamalla, Roponen? Hei, tää on tosi outoa, Roponen, tää on tosi outoa. Mä en halua, että sä istut mun naamalla. Sori. Ei mitään. Takas töihin. Hei, mitään. Takas töihin vaan siitä, Roponen. Mut hei, sä et käskytä enää mua senkin tonttu. Okei, täällä ei näköjään ollut mitään pizzatilausta. Otetaan toi pizza-auto nyt tosta noin. Löytyisikö täältä asiakasta? Ei löydy. Siis mitä nämä kaikki tontut oikeasti nyt tekee? Onko sä nyt niinku nukkumassa tähän aikaan? Kelle ei ole vielä mitään. Pelata pitää. Mitä se biisi meni? Hei! Roboje! Mut on ryöstetty! Missä mun auto? Joo. Eikä siellä joku Jonne nyt lentelee mun naaman perään. Ei nyt pitää äkkiä karkuun, Roponen. Ei oo todellista, sä oot tilannut pizzaa, tiesit sä oot tilannut pizzaa. Onko? Oot, sä oot tilannut pizzaa. Mä en tiedä, että mä oon tilannut pizzaa. Sä oot tilannut pizzaa, mä en voi oikeesti uskoa, että todeksi. Sä oot tilannut, no niin nyt sä sait kaikki sun pizzat. No niin, oot sä nyt tyytyväinen senkin herkkusuu. Ketun leipää, mitä muuta pantaisiin? Pötsät, tuostot, makkarat, Roposen lempiherkut. Ole hyvä, pöytään tuu ystäväni, Roposen suu. Noni, nyt ne sai sen limut. Hoo, todella nopea toimitus, kiitos paljon, ole hyvä. Oi että, miten me aikuiset miehet jaksetaan pelaa tällaista tontun peliä, ihan oikeasti, niin kuin herranjumala. Mä annan bonuksen tälle meidän yhdelle. Anna, ei mitä? Entäs minä? Joo, siellä meni bonus, tuu lähti nyt. Hei, Roponen. Entäs minä? Leo sai bonuksen. Hei, miksi? Mulla on mun pandakin mukana töissä. Sekin pitäisi saada niinku tuplapalkkaa. Se elää niinku ilmaiseksi mulla. No, mun pitäisi elättää sekin ja kaikki mun niinku ystävät ja sun muu. Herranjumala. Eihän tässä nyt ole mitään järkeä. No, lähdetään nyt näköjään sitten eteenpäin. Mulla pöllittiin taas, mulla on kokki tässä mun edessä. Ui, mun päältä ajettiin, herranjumala. Onks mulla nyt tää pizza? No niin. Meillä on tää juoma. Otetaan tolle Jonnelle toi juoma. No niin, nyt se on kikse. Se tilas mut 2 juotavaa ja ne maksoi 20 euroa yhteensä. On kyllä siinäkin tonttu. Ois voinut käydä lähikaupassa hommaitella juoma. Ei, multa pöllittiin taas auto. Hei, voit sä painaa se, että me menen takas töihin, niin mä teleporttaan taas kotiin. Taputus vaan clap. Mä menen vaan istuun. Arbonen, miten me ollaan vaivannuttu tällaiseen? Ei voi mitään. Nyt soita ovikelloa. Just a prank, bro. Oi. Mä teen maailman suuri taikinakasa täällä. Miten sä pystyt... Herra jumala, toi ei todellakaan voinut odottaa, että toi pizza on noin hyvä. Ihan mahtavaa. Me saatiin ainakin pizzat vietyä takas sinne, missä ne kuuluukin. Tai vietyä takas, kun siis... Tietyy sinne asiakkaille, jotka on näin pistänyt. Kommentoikaa alas nytten, kun katsot tätä videota. Mä haluun tietää, kun sä katsot tätä videota, niin mikä on sun lempipizza? Ja täällä on kuuluuko? Täällä on eläimiä pizzoissa. Eläimiä pizzoissa? Hyi, kelaa, eikä siellä ole pandoja. Mitä ihmettä, se on niin hyvää. Voi jumalakaan, Roponen, mitä me oikein pelataan? Keskellä yötä. Ei tämä yhtä käy päinsä. Pakko mennä nukkumaan tässä pelissä. Eihän tässä ole niinku mitään järkeä. Väsyttää niin paljon. Heitä tuon penskan tonne noin. Oi, sinne meni. Kuulua. Äijä lens. No niin, hei Roponen. Nyt se palkankorotus. Mä oon tehnyt ylitöitä. Ja mä oon ansannut mun palkkani. Mä haluun oikeasti mun tuplapalka. Tuu kattoneet pizzoja.
Mä katon, mitä sä teet niitä? Mitä sä voit tehdä? Tuu katsoa tänne takahuoneen. Okei, mä tuun kattoo. Onks ne hyviä pizzoja vai onks ne ihan semmosia tänne torakkoja? Ne ei tullut tänne. Ah, niinku ne ei mene läpi tosta jutusta. Aamen. Oh, voi vitsi, mä oisin halunnut. No voi vitsin viekö. No pystyisit sä hei mitenkään vaikka tyhjiä pizzoja pistää tonne, noin. Hei, mitä ihmettä, musta tuli niinku employee of the day. Mä menen mun salaseen huoneeseen, tänne mä menen chillaamaan. Mitä? Totta kai sä pääsit tänne, kun sä oot käyttänyt mun koodi Scope Item Shopissa, ei mikään ihme. Täällä mä oon, Scope. Eikö, mistä sä oot? Hei, kato, sä joku tyyppi, joka on samalla nimellä kuin minä. Kato, me ollaan täällä chillisti. Mä luulin, että tää oli sun salainen huone. Mä luulin, että avata mun lahjapaketti, open. Oi, mitä? Mitä? Mä sain drilli. Mä aion ottaa tän drilli, kyllä tota käy. Käy meidän käyttöön. Nyt me saatiin drilli. Tonttu tänne poraile. Tänne näin poraile. Ei mikään vitsi, sulla on tommonen... Siis no mistä näitä laitteita oikeesti tulee? Tommonen imulaite. Tää on tommonen roskapuhel. Mitä ihmettä? Aja vaan lähtee lentoon, herranjumala. Milloin mä saan mun palkan? Ropone, milloin mä saan mun palkan? Anna mulle palkko! Sinäkin, anna mulle palkko! En tiiä. Koitetaan laittaa nää kaikki juomat tonne noin. Kaikki tilaukset mitä on, niin ne pitää mennä tonne. Me ei pystytä laittaa. Nyt pitää laittaa taikina tohon noin. Kiusaa pellele. No niin. Koitetaan laittaa tuo mun panda nyt liikkeen. Voi hyppiä skootterilla. Mitä ihmettä, eihän tossa ole mitään järkeä. Mä en kestä. Mun on pakko kyllä mennä kotiin. Mun on pakko pöllikas tosta auto. Ei vitsi, mä en pysty stiilana että auto. Kannan katsoa tää autokaista, onks täällä yhtään ketään. Toimiks tää autokaista normaalisti? Mä voin kysyttää, että mitä se haluu. Niin joo, sä voit tilaa. Mitä ihme, tuli yhtäkkiä päivä. Niinku sekunnis. Ja mä sain palkan 153 euroa. Herran jumala, mä voidaan niinku vaihtaa niinku tubetyön niinku tällaiseksi niinku oikeeksi työksi. Me tienataan enemmän tällä kuin tubella, herran jumala. Hei, kato, mennään käydä ostaa tota juttui. Mä saisin tietokoneen. Ollaan massipäälliköitä. Paljon tää maksaa? Tää maksaa oikeet pelirahaa, en mä aio käyttää tota. Ei oo mitään järkeä. Mä voisin ostaa tommosen tehosekottime tai joku aidan. Mikä tää? Onks tää joku pilvi? Mikä tää on? Me voidaan ostaa joku cloud. Niin, pilvi. En mä ajata ostaa tota noin. Mut kummiski tota noin. Tällainen tää on tää meidän pelisessio. Mut hei, Repone, alkaako tää videolle purkissa? Me ollaan tehty nyt kokonainen työpäivä. Vähän ylitöitä. Nyt on lauantai ja sunnuntai, niin jengi on vähän darudes, niin pitää antaa niille vähän bitchanderosta. Niin totta noin, nyt hommii siitä Robone, nyt alkaa tehdä se niinku tupla palkka, niin nyt pitää laittaa tekkö niinku pizzoja tulemaan. Darra sille, hei mitä pistit sä mut takas töihin? Hei Robone, sä et voi alipalkata mua tälleen, mua ei koodilla, mä oon ollut nyt yötä päivää töissä, mä en oo päässyt mun kotiin, mä oon nyt mennä kotiin ja käydä kattoo, onks mun koti edes kunnossa. Haluatko tulla kylään Robone? Tulisiko pomo vähän kylälle mun kotiin? No en mä nyt taida. Etkö taida? No mä ajattelin vähän upgradea mun asuntoa. Pistetään vaan 100 kolikkoa. Oi! Robone! Mä upgradeasin mun asuntoa. Nice! Kato! Yes! Mun asunnosta tuli paljon isompi. Kattokaa seuraajat, miten iso toi asunto on, herranjumala. Siis mennään kattoo pitkästä aikaa, miltä mun koti näyttää. No! Skuppi, auta! Mitä? Missä oot? Ei, mä kuolin! Mitä? Kuolit? Miten sä voit kuolla? Se huone, missä sä nyt oot. Joo. Siis tuu tänne. Missä minne? Se äskeinen tila. Tämä. Mene sinne putkeen, mikä tuolla. Mitä Robone? Mitä sä pistit mut tänne näin? Ei, ala tapaa mua. Tuossa ei ole mitään järkeä. Olipa hauska. Mutta hei, jättäkää peukkua tälle videolle, jos tykkäsit. Tilaa kanava ja käytä mun Scope Item Shopissa Fortniteissa. Ja nauttikaa näistä videoista. Käy tsekkaa seuraava video ja ota mun IG, Snappi ja TikTok ja Twitchin haltu. Niin meillä Scope löytyy. Kaikki linkit on tuolla alhaalla. Nähdään sit siellä. Ei mulla mitään muuta. Moikka! Moi. I don't